No niin. Tervepä tervepä ikänä se nimi on. Jon Yloksi ja tervetuloa. Muuten miten pari. Joo. Tämä video aiheena on. Ihuu. Noin Yloksen. On 0 tartuntaa. Tänään Lainilla sanomat ilmoitti Facebookissa sinä, että olisi 0 tartuntaa Lainilassa. Kyllä mä Lainilla sanomiin luotan. Joo. Kyllä. Nolla tartuntaa. Iloisia uutisia näin viikonlopun kunniaksi. En mä tiedä nouseeks enää. Tällä hetkellä on. On ihan hyvä asia. Joo. Kyllä. Mä oon iloinen tällä hetkellä, että mulla on tarvinnut olla tilassa. Toivottavasti ei enää nouse. Kyllä. Kyllä. Kattosin. Ja muuten vaan töissä Facebookia. Ja sit Lainilan sanomat oli julkaissu uutisen, että Lainila. Lainilassa. Toivottavasti ei enää nouse. Sitten kartoitetaan luku.
kyllä. Ilmeisesti tämä rokote on auttanut. Joku väittää, että ei olisi auttanut. En mä sen tiedä. Mitä on kyseessä? Joo. Tänä vuonna, tämän loppuvuoden, minä olen jäljellä vielä 3,5 ehkä lokamarras joulu. Niin yritän tämän vuoden saada, tämän vuoden aikana saada TikTokia 30 000 seuraajaa. Ja sitten tänne videon määränä 6000 videota yritän tänä vuonna vielä saada. Se on niin tavoite. Joo, mennäänkö ne taas? Juu. Mut joo, nämä on nyt tästä se on mun rohkeen.